No voi että, nyt on taas niin pyhellisen näköinen tyyppi, että ihan etoo. Onks tää joku pääsiäis-Jeesus? Ei ihan. Hän tuli jokin aikaa sitten kuuluisaksi palautettuaan Siilijärven Lidliin 1134 € edestä pulloja kerralla. Kuulin luotettavalta lähteeltä, että hän ei voinut rahastaa pullokuittia, koska Lidlin kassa oli jo mennyt kiinni, joten hänellä pitäisi olla vielä tonnin pullokuitti lompakossaan. Hei, me ei tultu tänne sun pullorahojen perässä. Eihän. Sano, että ei tultu. Kakusu. Vähemmän puhetta ja enemmän puukkoa hidan. Koita saat sinä puukosta! Ei jumalauta! Pääsiäisenä vielä. No voi perkele.